Onko jano? No onhan teillä vettä kotona. Nyt muutetaan vesi virvoitusjuomaksi. Poreilevaa pöytävettä. Kolaa. Appelsiinia. Päärynä. 15 eri makua kuplivia juomia. SodaStream muuttaa veden virvoitusjuomaksi. Ajattele, mitä SodaStream säästää. Ei enää tyhjiä pulloja, ei pullojen palautusta, ei painavia koreja. Vain litra makuainetta ja sinulla on korillinen poreilevaa hyvää limunaadia. Raikasta terveellistä soodavettä valmistat helposti ja edullisesti. Vain vettä koneeseen, hapotus ja poreileva juoma on valmista. Vain 15 penniä lasi. Hiilihappopullo, joka riittää 100 pullolliseen, seuraa mukana. Kun kaasupullo loppuu, vaihdat sen yksinkertaisesti uuteen. SodaStream kotona, mökillä ja missä vaan.